Kyllä sillä voi, jos joku keksii, jos joku rakentaa sellaisen lisälaitteen, jolla käydään liittämässä tämmöisiä pieniä jarrulaitteita olemassa olevien satelliittien kylkeen. Eli siis... Rakennetaan pikku esineitä sun muita, jotta siellä on sellainen... No siis ei me niitä voida sillä varmaan. Siis, no se on kaikki kiinni siitä, että jos me, siis meillä pitäisi olla joku varmastikin jonimoottorilla varustettu tämmöinen emäalus, jolla on mukana tällaisia näitä jarrulaitteita, jotka on muutaman 100 gramman painoisia ainoastaan. Ja sitten se ajaa kiinni sen romun kylkeen ja jollakin tavalla kiinnittää sen siihen ja sitten ajaa seuraavan romun kylkeen kiinni ja kiinnittää siihen. Se, että miten se kiinnitetään, niin sitä mä en osaa sanoa. Se varmastikin riippuu sen romun tyypistä. Yksi idea, mikä on melko yleispätevä, mikä saattaa toimia oikeastaan hyvin monelle romutyypille, on sellainen, että me oleellisesti kaikissa satelliiteissa on jonkunlainen rakettimoottori. Ja tietysti kaikissa näissä rakettien, siis kantorakettien kolmansissa vaiheissa on myöskin rakettimoottori. Ja tämmöinen jonkunlainen pulloharjan tapainen härveli voitaisiin niin kuin tunkea sisään sinne rakettimoottorin kurkkuun ja sitten se laajenee siellä polttokammiossa sellaiset, että sillä voidaan vetää sitä jonkun verran siihen suuntaan. Et se voisi olla siinä mielessä yleispätevä, että kun se suppilomuotoinen ja kurkulla varustettu ja polttokammilla varustettu rakettimoottori tosiaan on melkein satelliitissa kuin satelliitissa. Et jos ei sitä ole, niin sitten se satelliitti on niin pieni, että sille ei ole kauheasti merkitystä. Sen romun kannalta se mitä mä olen kuullut romuihmisiltä, on se, että nimenomaan niitä huolestuttaa eniten ne suuret romut. Sen takia, että jos niihin törmää toinen satelliitti, niin siitä tulee valtava määrä pieniä sirpaleita. Eli tavallaan ne haluaa niin paljon kilogrammoja alas siltä kuin mahdollista. Et siinä mielessä näiden pienten sirpaleiden erillinen niin kuin hakeminen alas ei ole niin tärkeää kuin näiden suurten systeemien tuominen alas.